se on perhe ja tiimi ja sen takia mä juoksen, en mä muuten juoksis. Se on saanut innostua tästä lajista. Mitä Lasse? Kyllähän tää Lassen kaatuminen on sellainen, niin kuin joka tilanteessa eri elämän osa-alueessa, kun sä kaadut, niin nouset ylös ja kirjit voittoa. Se on semmonen mun kantava teema. Hyvä. Lenkillä, uusilla karhukengillä, mäyrään, kuntokauden yläkäyrään. En edes veikata toi sinun juostessa ohi, keskinopeuttasi sykettäsi kun sä kuljet maalia kohi. Askel ilmestyy maisemiin. Se menee mulla tunteisiin. Mäyrän, kuntokauden yläkäyrään. En edes veikata toi sinun juostessa ohi. Keskinopeuttasi sykettäsi kun sä kuljet maalia kohi. Ikkunan takana käden. Sua ei haittaa tuuli ei sade. Mäyrän, kuntokauden yläkäyrän. En edes veikata toi sinun juostessa ohi. Keskinopeuttasi sykettäsi kun sä kuljet maalia kohi. Takse ja naapurillasi. Tänään jäis myös kepresillasi. Mäyrän, kuntokauden yläkäyrään. En edes veikata. Noniin, ota sieltä vähän boostia. Hai vähän boostia. Aivan loistava, aivan loistava. Yes! Hyvä Mane. Paina, paina. 2.15 hei. Joo, menee, helpolla. Noniin. Paha tää ylämäki. Joo, nyt vaan rennolla jalalle ja sit loppukiri. Ai! Täältä tulee mies paljain jalan, hullu homma. Voitanko paljasjalkaisen miehen tuskin? Hän on hyvin terve. Kova taistelu! Nyt kannustusta! Täällä on miehellä kramppaa! Nyt on mies kammottavissa tuskissa. Oma eka tulos nyt. Noniin. Hei, nyt kaikki peli ihan oikeesti. Nyt tehdään unelmistotta. Ei tässä enää paljon. Ei oo. Yksi kiekka vielä. Tuo rata. Televisiokamerat seuraa häntä. Lasse Vireenpartainen mies saapuu Olympiastadionille. Tätä on suomalainen kestävyysjuoksu kaivannut niin kauan. No niin, kannustakaa, täällä menee mies, joka on selvinnyt uskomattomista krampeista. Hän on todellinen taistelija, hän on sankari. Hän on suurten tekojen mies. Loistavaa. Nyt mennään helkkimään. Yes! No niin, sieltä tulee kova manke. Irtoako Jukka Keskisalo Kiri? Johanna Lintimäki, Saina Konijärvi, Martin Viikis, Rasmus Riiman. Tervetuloa maaliin Velkovani Moolo. Ja täällä ollaan. Meija Mäkinen, Henna Hirvikangas, Laura Palman, Reino Paaksanen, Tiina Möttönen, Erkki Pesonen, Iiris Sortti, Noniin, mikä fiilis? Liisa Ikonen. Ja voittaja kun mä pääsin vielä tonne maaliin. Ota meidän kroppaa, perkele! Nyt mennään helkkimään. Mononia siellä oli. Kato. Jari Nurminen, Maarit Kivelä, Henri. No niin, anna tulla, anna tulla. Anna tulla, nyt mennään kovaa, hei. 1.16 tälle. No niin, Maine loppukiri! Tuolla, tos! Anna tulla! Anna tulla!
Tule nyt kaikki peli! Nyt ei ole lastenleikki! Lasse Virekonen! No niin, ja ensitunnelmat heti kameralle siitä. Oma ennätys. Aika 2.15.20. Oon helvetin tyytyväinen. No niin. Näytti toi aika viimeiset pari kilsaa aika pahalta, kun on rappaa siinä. Sydämäkin osuuksiin, mutta kyllä niinku keuhkot kestää, mutta jalat ei. Sä oot todellinen, sä oot rautainen jätkä. Joo!